Joo. Sen verran likaan, että pitää melkein vähän pesaastakin tätä, että ilikiä ruvetais koskeen, kun niin paljon sammalta ja kaikkia paskaa. Niin pestäänpä ja kahtoo, miltä se sitten näyttää. Kylläpä siitä tulikin komia. Ihan yllättävää heidän lattia, kun ei tarvitse vaihtaa edes välttämättä ihan kokoon. Vähän on tuommoista pientä reikää siellä täällä, mutta ei kai se kun lyö kempin käyntiin, niin siitähän se tulee mahtava. No mitä ihmettä ja kummaa täällä on tapahtunut? Tänne on tullut joku omituinen moottori lattialle. Mä en tiedä mihin tuommoiset edes passaa. No, harvemmin täällä tallissa tuommoisia näkyy, mutta onneksi on oikeitakin täällä. En tuommoisesta muuten tulisi mitään. Mitään, jos olisi tuommoisia red-blokkeja joka paikassa. Ruvetaanpa nyt silippuaan tuo viiatti tuosta ja näpääseen tuota koppaa vähän eteenpäin, kun se on tuossa lojuu nosturilla kaikkea hommaa eesä, niin täytyy nyt ruveta tekemään tuota. Mitä No joo, puretaanpa tästä viiatista etupäätä vähän pois eestä, että sopii oikein ruveta työstäänkin tätä vähän sen verran huono tehdä mitään, kun tässä on nämä kaikki jouset ja ylätukivarret, mikä ikinä onkaan, niin ees. Noin, kyllä ne sieltä irtoilee osaa pikkuisen. No. Se oli tuo etupää vähän huonossa jamaasa, niin saa vähän jousta ja noita laittaa tähän varinkoon. Noin sitä. Tapahti hieno jouseni vaska alas ja päästäänpä iskari. Joo. Väärinkoisia avaajikin paikallaan syystä. Voi tympi. Toisesta oli joku vissiin unohtanut mutterinkin joskus antiikin aikojen alussa. Poijesko ei ollut tosiaan mutteriakaan tuolla ollenkaan. Jarruputket tää varmasti saa tehdä uudekka. Toisella puolella meni jo poikki ja silleesti. Eipä tietenkään irron. Toinen sentään lähti noin vaan. Sitten vielä nuo ruuvit tossa.
Näissä ainakin näissä ylätukivarsien ruuveissa mittaa, että saa varmasti kamperia kyllä saettua ainakin kohille. Kohille, mihin se nyt sitten ikinä laittaakaan. Toi on mutterikin ruostunut tänne kiinni tuommoinen. Miten näin uuteen autoon voi mutteri ruostua? En kyllä ymmärrä. Ymmärrä tuommoista. Eikä. Tuntuu vaan, että on karvostunut. Ei se mitään ongelmaa ollutkaan. Noin lähti. Napaa irti. Vähän on ehkä lolokata tarvii ainakin CRC:tä, jos ei mitään muuta. Tuossa nyt vähän näkyy huomattavasti mukavampi ruveta nyt sitten tuo kohta korjaamaan, kun ei oo enää sitä keulaa tuossa paljon ees. No, räpästäänpä tuosta palaan pois. Täältä on häpiä. Vanhoja hiekkojakin. On vähän patinoitunutta hiekkaa, kun ainakin sen 10 vuotta varmaan saanut levähtää tuolla ohjaamassa. On aika moninkertaista peliä, kun ei saa terääkään mistään. Läpi tähän mä koitin saada. No ei siellä mukaan. Varmaan jotakin 7-kertaista peltiä tuolla. Ei se. No, mutta eihän ketään noinen pellille ei kukaan kauheasti kiinnosta kahtella, niin tästä ei ainakaan toistaiseksi paljon enempää vihti kuvata tuommoista. Näytetään sitten, kun on vähän valmiimpaa suuntaan taas menossa. Mäkin on viimeis ollut bokserilla tänään vekotin, niin pitäisi varmaan joku jähyttäjä löytää tänne. Ottaa mittaa, että minkä kokoinen tänne passaisi. Jos löytyisi tuommoista purkua autosta, ettei tarvitsisi ainakaan vahingossakaan ostaa mitään uutta tähän. Vähän jonkunnäköistä mittaa. No. Vaikka joku 60 senttiä kertoo 30 tai 35. Eikä lähteä käymään pihalta kahteli. Eipä täältä oikein löytynyt sopivaa. Tuolla kuvan kaunissa NSU:ssa olisi tuommoinen passelin näköinen jähyttäjä. En tiedä, pitäisikö sitä sitten vaan kuitenkin tyytyä. Tilata uusi. No, piti ottaa mahdollinen pella-auto sisälle. Tätä pitäisi vähän hitsailla ja just pieniä tutkimuksia, että tarviiko tälle paljon mitään tehdä. Se oli korttimerkintä kartaani kunkuista tullut, että kaare. Että kyllä vähän pitäisi hitsata korjana, niin ton näkee kyllä, että pitäisi. Melkein voisi hitsata ehkä jopa vähän kuskinkin puolelta. Ja sitten laittaa käsiä ruivuu paikalleen, kun on mennyt poikki. Silleesti. Mittaillaanpa huvikseen mahtivolvusta starttipaineet, että miltä ne näyttää. Onko isoja heittoja, että pitääkö tää jotakin
huoltotoimia. No. 15 paaria oli siinä ihan hyvä. Tässä riippuu tietenkin mitä muissa on. Ja seuraava tyttö. 15,5. Ainakin 2 näyttää vielä ihan siedettävältä. Samaa luokkaa. 15,5 tienoilla. Vielä yksi niin tietää, että aiheuttaa mitä toimenpiteitä. Kyllä hirviästi nappaa jotakin polvonkoneita ruuvata. Ja vielä avokäät näkyy olevan. Saa nähdä, että onko pian näppyjä tulee käsiin, koskee tämmösiä. Niin saakeli, oispa ohos. Mutta toki sitä ei tiedä, että jos koeajossa on hajua, niin tähän pian joutuu laittaa ohoseen. Että se ei ole mahdoton ajatus. Tässä pitäisi olla vähän enemmän painetta kuin muissa. Olkoot. No ihti tuhlata rahaa näihin kovin paljon kuin muutenkaan ole. Jos kahtaisua alusta ja itse asiassa tarvittavat jutut jo vaihtaisi ehkä jopa uudet öljyt, niin jospa se vielä pellon reissu menisi.